Aika jännä toi keskustelu. Hän teki näytöksen. Niin, se pysyy varmaan hyvin tasapainossa tää tuolla pohjassa. Sitten sillä on niinku, toi pää on tollanen telkälle ominainen, vähän tollanen niinku iso ja tollanen vähän nelistanttinen, joo. Aika jännä näköinen toi värjäys tulee tuolla vedessä, ihan niin kuin se olisi hopeaväri. Mut mä en tiedä näkyykö tosta se keltainen silmä nyt siinä selkeästi. Telkällähän on se. Aika hieno. Oo. Vaikka toi on tommonen ihan poikana. Lähteekö kaikki vesilinut heti itse syömään vai syötetäänkö niitä vesilinut? Ei ne heti syö. Niistä menee jonkun aikaa, niin sitten ne rupeaa vasta itse. Tuossa täytyy olla jossain keltainen vesi. Mikäs muuten tuolla on? Tuolla keskellä. Tuolla keskellä. 2-3 metriä, 2 metriä. Siellä taitaa olla, uskoisin, että on telkkä oli tossa noin, telkkäpari. Siellä ne on nyt suvellukset. Joo, täällä on itse asiassa telkkiä aika paljon. Aha, nyt kuikka lähti vähän kauas. Mä oon seurannut sitä, että onko tuolla liikkeellä. Joo. Se näyttää meille, mitä siellä on. Itse asiassa laulujoutseneekin on aika harvoin näkynyt täällä. Se vaatii kans niin pitkän kiitoradan. Aha.